No niin, muikeita maanantaita. Pakko oli käydä kaupassa tossa röiten jälkeen. Leivät on loppu jo enää kuin näitä muutama. Siemennäkkäriä enää pari tossa. Haettiin vähän porvarileipää, jälkkäriä ja pieni kassi, kun ei ollut muita kasseja mukana kuin tuo muovikassi, niin ei oikein isompaa lastia saanu röhrö. Kurkku on ihan karhea. Talvi tulee. Kurkku on karhea. Hedelmämysliä lisää. Porvarikinkkua. Saa näistä 2-3 kertaa. 3 kertaa saa leivän. Tai sanotaan näistä saa sellaisen, jos yhdestä paketista saa suunnilleen 3 kertaa leivän päälle, niin 6-9 kertaa saa leivän päälle laittaa tosta. On niin onneton paketti, tommonen 200 grammaa. Puurmaitoa, perusjuttuja, arkijukurttia, tällaista sokerillista tällä kertaa. Sitten. Sitten tietenkin makrillia vähän lisää, ettei pääse loppumaan. Tänne taas mahtuu. Mahtuu taas tännekin pari purkkia. Ai että. Ja leipää lisää. Ruispalaa. Perusleipä. Sitten vielä jotain paskamahan täytettä leivän päälle, eli grillinaakki, halvin mahdollinen tällä kertaa. Oi, oikein hengästyy. Pepsitkin on loppu kaikki, mutta sitä nyt ei ostettu. Olisikohan viikon ilman pepsiä. Ei tuolla arkipäivin oikein viittisi tuonne kauppaan mennä. Paljon täällä on lämpötila. Täytyy vähän mittailla. Nyt on aika hyvin säädetty. Voisi periaatteessa pienentää, pistetään tuohon neloseen. Ettei nuo insuliinit ainakaan ei saisi jäätyä. Pistetään tonne mittaamaan, niin näkee paremmin. Insuliinit on tuolla alahyllyllä. Ettei ne jäädy vahingossa. Kohta puuroa naamariin, ettei sokerit laske. Vai sokerit menee jo alas. Siinä on riisiä ja siinä on vielä hernekeittoakin yksi annos. Tänään syödään se pois. Joo, tällaiset pienet. Pienet, niin pääsee jo alkuun tällä viikolla. Joo. Heitetään noista pakkaseen. Toi pakkaiseen. Pakkaiseenkin mahtuu taas ihanasti. Syödään noin jälkiuunileivät, niin heitetään toikin vielä tonne. Toi voidaan ottaa jo pois. Saadaan tosta vitamiinijuomat tonne. Ja tällaista vaikka sekaan. Joo, ei tässä muuta. Silja on tullut saksittu aika reilusti. En tiedä, tää täytyy sitten sahata tosta poikki. Jätetään se tynkä kasvamaan. Tynkä jätetään kasvamaan. Nää tosta voidaan ottaa jo pois, niin saadaan tää leikattua tasaiseksi. Kokonaan poikki toi. Täällä rupeaa taas olemaan valmista. Nää saa jäädä talveksi kasvamaan, nää kaksi. Ja toi kolmas. Tälle tehdään ja sama juttu, siis tälle tehdään sama juttu kuin tälle. Eli leikataan tosta jostain. Tosta kohtaa jostain poikki, niin täältä rupeaa sitten tulee ehkä uutta kesää mennessä. Katsotaan mitä tapahtuu. Tai sitten voidaan hävittää kokonaan. Joo, tällaista. Ei tässä muuta. Hyvää alkavaa viikkoa kaikille ja semmoista näihin kuviin.